Tervetuloa, kiva nähdä sinua. Kerro Tapani meille vantaalaisia terveisiä budjettiväännöistä. No kyllähän ne oli aikamoiset väännöt, niin kuin kaikki tietää, niin kehysriihi oli ja sen jälkeen valtakunnan mediat täyttyi kehysriihen osinkoihin liittyvistä ratkaisuista, mutta onneksi pääministeri Kataisen johdolla ryhdikkäästi tehtiin tarvittavat liikkeet ja nyt kaikki on taas paljon paremmin. Mitä sä sanoisit tähän, kun on nyt saatu paljon lunta tupaan, et ei näyttänyt ihan menevän nappiin kaikki ulospäin? Joo, siis se on selvää, että kun isot linjat päätetään, niin sen jälkeen keskitytään yksityiskohtiin. Ja se on normaalia politiikassakin. Se on kaikessa arjessa normaalia elämässä. Kun sovitaan, että näin mennään eteenpäin, sitten lähdetään valmistelemaan sen sisällä niitä asioita. Mutta tässä nyt pääsi vähän laukalle nämä tietyt yksityiskohdat ennenaikaisesti. Ja ne on tullut kuitenkin esille omalla ajallaan siinä vaiheessa viimeistään, kun lakia käsitellään eduskunnassa. Kaikkihan sitten johtaa eduskuntakäsittelyyn, ne isot linjauksetkin. Ja niissä yksityiskohdissa olisi voitu asiat, tai niissä tilanteissa olisi voitu ne yksityiskohdat ratkaista. Mutta niin kuin kuultua ja tiedettyä, niin asia lähti juoksemaan omaa vauhtiansa ja oli syytä, että se niin sanotusti vedetään taas uudestaan kasaan. Ja näin tehtiin. Kerro Tapani meille viimeisiä tietoja ja ajankohtaisia kuulumisia metropolialueeseen ja tulevaan kunta-asiaan liittyen. Joo, tämä on hyvin mielenkiintoisessa tilanteessa tämä metropolialueen asioiden käsittely. 22.5. on se ajankohta, johon mennessä Helsingin seudun kuntien tulee antaa ministeriölle lausunnot metropoliselvittäjien ehdotuksesta. Ja heidän ehdotus oli se, että alueelle muodostuisi 4 kuntaa ja vahva metropolihallinto, tai toisena vaihtoehtona 2 isoa kuntaa. Ja nyt niin kuin olemme lehdistä lukeneet, niin erityisesti keski-uusimaalaiset kunnat Keski-Uudellamaalla on aktivoituneet ja he ovat päättäneet, että he ovat se 8 kunnan alue, joka tulee selvittää. Eli tarkoittaa sitä, että he eivät halua missään tapauksessa sen kaltaista ratkaisua, että Kerava ja Tuusulan osia selvittäisi Vantaan kanssa, vaan he haluavat muodostaa 8 kunnan keski-uusimaalaisen ison kaupungin ja he haluavat sen asian selvitettäväksi. Ja tarkoittaa sitä, että he ovat tämmöisen vapaaehtoisen ratkaisun tehneet ja olen 100% varma siitä, että ministeri Virkkunen ja valtioneuvosto kunnioittaa heidän toivettaan ja he sen selvityksen saa tehdä. Näin ollen metropoliselvittäjien ehdotus Tuusulan ja Keravan selvittämiseksi Vantaan kanssa, niin se jää sitten tekemättä. Tämä on oma arvioni. Sitten se, että mitä tapahtuu tuolla Espoon suunnassa, niin Espoossahan, kuten hyvin tiedämme, on hyvin vahvaa halua siihen, että Espoo, Kauniainen ja Kirkkonummi olisi se kokonaisuus, joka pitäisi selvittää uuden mahdollisen kaupungin synnyttämiseksi. Ja nyt sitten myöskin Vihti on siinä kovasti tulollaan. Vihti haluaa suuntautua Espoon suuntaan, ei sinne Lohjan suuntaan, mihinkä nämä selvityshenkilöt ovat ehdottaneet Vihtiä liittymään. Ja näin ollen niin Keski-Uudellamaalla on 8 kunnan selvitysalue, sitten on tämä Espoon iso selvitysalue, sitten tietysti jää jäljelle Helsinki ja Vantaa ja katseet kääntyy nyt sitten siihen suuntaan, että mitä täällä tapahtuu ja kyllähän tuntuu siltä, että tällä hetkellä Helsingillä ei ole minkäänlaista mielenkiintoakaan Vantaan suuntaan, mutta yksi asia on varmaa, kun puhutaan tästä kuntarakennelaista ja sen kokonaisuuksista, niin pakkoliitoksia kuntien osalta ei olla tekemässä. Sitä mahdollisuutta valtioneuvostolla ei ole, mutta valtioneuvostolla itse asiassa ministeri Virkkusella yksin on mahdollisuus teettää selvitys, halusi kunnat tai ei. Halusi Vantaa tai Helsinki, että niitä mahdollisesti selvitettäisiin, niin siitä huolimatta ministeri Virkkunen voi yksin semmoisen selvityksen käynnistää. Tietysti herää kysymys myöskin siinä, että mikä on Sipoon kohtalo, että tuleeko sen olla kokonaisuudessaan 8 kunnan osana, vai pitäisikö pohtia, että Sipoosta osia pitäisi liittää johonkin toiseen suuntaan. Tämä varmaan tulee myöskin arvioitavaksi, mutta yksi mikä minun mielestäni on toiminnallisesti on ihan varma juttu on se, että Aviapolis-alue, eli lentokenttäalue, sen tulee olla 1 kunnan alueella, eli että joko Etelä-Tuusulan osia joka tapauksessa lentokenttäkaupunkiin pitäisi liittää. Tämä on henkilökohtainen mielipiteeni. Pitkä tarina, mutta iso on asiakin ja monimutkainen ja tulee aiheuttamaan huomattavan paljon erittäin kuumaa lämpöistä keskustelua vantaalaisessa politiikassa tämän kevään aikana. Kiitos Tapani näistä terveisistä
ja paljon voimia sinne eduskuntatyöskentelyyn. Hyvä